katsojat, tässä me yritetään maistaa, onko lasissa kanesia, mitä kumpikaan ei ole ikinä maistanut. Onko tätä ihmeen Glowberry Primea, mitä onkaan. Muuten sanokaa kommenteissa, onko tää tullut vähän aikaa sitten vai onko tää niinku ollut kauan aikaa, koska mä en tiedä yhtään. Ja vielä tähän, tää ei ole missään nimessä yhteistyötä, me ostettiin nää vähän aikaa sitten kaupassa. Ihan vaan tiedoksi. Ja Coca-Cola Zero. Mieti kun jompikumpi sanoisi, että Coca-Cola. No sä voit aloittaa. Sininen, vihreä vai punainen pilli? Punainen. Mitä se on? Onko se hyvää? Kanes. Kanes. Eli sä veikkaat kanesia. Okei. Hei, mä maistan nyt tätä. Mun veikkaus. Tästä. Joo, tän on pakko olla kanes. Tän on pakko olla vihreä. Pistä silleen. Prime. Tää on ihan sika hyvää. Tää on pakko olla Prime. Tää on ihan sika hyvää. Hei mun jouksen mä alus maistoin. No niin. Disk. Eli, mut testataan, onko tää Coca-Cola? Mä maistan eka. Okei. On tuttu ja turvallinen Coca-Cola. Aina hyvä. Coca-Cola Zero. Niin, no super. Niin, nyt katsotaan nämä värit. Eka, sininen pilli. Pakko olla kokis. On se. Kokis meni oikein. Katsotaan, onko Prime toi. Ihan varmasti. On se. Prime. Entä kanes? Kanessa on. On se. Tää oli ehkä vähän helppoa, mutta no, nää me otettiin. Mä lupaan. Hei, mitä sä teet? Näytä niille. Mä lupaan. Mä teen joskus sellaisen videon, missä mä yritän arvuutella Coca-Colat. Niinku Zero, tavallinen, kaikki. Sitten juoda loppuun. Apu, sä saat valita, minkä sä haluat juoda näistä mukaista loppuun. Okei, mä haluan eka vetää tän Primen. Sun pitää vetää tällä. Onko? Mä taidan ehkä ottaa tän kannessa. Heippa!